Live-video ei onnistunut, mutta nyt ollaan täällä Pimennyslinjalla Menan nimisessä paikkakunnassa. Pimennys alkoi noin minuutti sitten ja jo nyt on selvästi nähtävissä pieni sirkama auringon kiekon yläosassa, jonka kuu on syönyt. Ja täällä tosiaan on tunnelma korkealla. Olemme löytäneet kerrassaan mainion paikan tähän pimennyksen seuraamiseen. Lähes keskilinjalla tällainen iso aukio ja kaiken lisäksi tuolla takana on ruokaa. Olemme Amerikassa, joten ruokaa pitää olla aina tarjolla. Syödään tuosta pois tommonen osa, että se pimentyy. Ai, mutta sehän on hyvän näköistä. No niin, nyt on puolisen tuntia täydellisen vaiheen alkuun. Auringosta on selvästi iso sirkama jo peittynyt kuun taakse. Se varjo ulottuu tuonne puolivälin saakka. Toistaiseksi ei mitään erityistä tässä ympäristössä. Elämä on rauhallista ja silmäthän sopeutuvat erittäin hyvin tähän valaistuksen muutokseen. Jos kameralla katsoo, niin huomaa, että valon määrä on kuitenkin huomattavasti pienentynyt. Ja tästä eteenpäin se pienenee yhä enemmän ja juuri ennen pimennystä tulee spooky fiilis. Ilma on selvästi viilentynyt, piti hakea paita jo päälle. Ja sanoisinko, tämä ympäristö on aika omituisen näköinen. Nyt alkaa pikkusen huomata jo sen, että valon määrä alkaa pudota. Ja itse asiassa, pitäisiköhän mennä vaihtamaan nämä aurinkolasit pois. 15 sekuntia, 15 seconds. And about now. Four. And now. So, I mean, it's like a sunset. Look at that. Pimennys on nyt täydellisimmillään. Se näyttää todella upealta. Koronassa on selviä striiduja joka puolelle ja Venus on tuolla ylhäällä. Maisema on aika upean näköinen. Linnut ovat lakaneet laulamasta ja nyt horisontissa alkaa tulla jo valoa tuolla noin. Pimennys on loppumassa. Ja valmiina se loppuu ihan nyt. Ja todella komea timanttisormus oli lopuksi. Ja kun katsoo horisonttiin, sieltä auringon valo on taas tulossa. Ja näin meni 2 minuuttia 18 sekuntia ja aurinko paistaa, ei nyt kirkkaasti, mutta samanomainen unenomainen tunne on jälleen pimennyksen jälkeen. Se oli kaunis. Tai valo, lasit. Pieni kirkas, pieni sirppienä laseella näkyvissä. Siinä oli Yhdysvaltain vuoden 2017 auringonpimennyksen totaaliosa. Ja sen takia kyllä kannatti tulla tänne.